Ottaa pois sitä kentältä. Noppa. Noel. Ylöspäin pelataan. Luki liike johonkin suuntaan. Suojaa! Mennään Noa. Luki! Et sä voi jäädä odottamaan. Nyt pelaajat kiinni. Oikein laita. Luki! Muistatko sä just äsken puhuttiin? Laidat laidoissa. Jatka vaan Noa, jatka. Verkkoon! Jatka. Hyvä rahakapu. Okei. On niin, mutta valma pelaa. Verkku levitä vaan tänne. Etupuolelle pyritään. Eino Elias valmiin. Noa! Kädet käyttöön, näytä mitä teet. Hyvä Tuomas. Olet paikassa. Hyvä Luki! Koppa. Hyvä. Kapu nosta vähän. Onni nosta vähän. Onni nosta vähän. Nosta. Lorian maalille nyt! Jatka. Dante heittää, noppa nostaa. Dante heittää, noppa. Nyt Noa oma paikka kentältä. Noppa ei pehmeästi. Ja Noppa jatkaa. Tuhette Noppa, vaadi palloa, punainen! Saat Luki! Saat vielä! Hyvä Onni, hieno haku! PPS! Mennään! Päälle! Jatketaan PPS saman tien, tarkkana! Vielä kiinni! Joona, otat sit keskellä pelaaja itelle. Mennään Iivari, se on sinun! Paina maali vaan! Ilo ei selästä! Sä haluat vierellä! Hyvä nappa Joona. Joona herroilla pidä pelaa. Luki täydellä vauhdilla, oot nopee! Mennään! Hyvä Noa, kokeile! Hyvä Noa, hyvä yritys! Jatketaan PPS! Tarjo Niilo, hyvä! Luki! Pallo maalille! Saat verkko vielä, saat. Otapa kovaa! Selän takana jäänyt. Kapu puhu. Vielä kapu. Kapu puhu. Aika. Maaliet pois. Jaksaa vielä. Rakit tarjotkaa Hyvä mennä! Hyvä idea, Kapu, jatka. Nipa! Kerkeä Milo vierelle! Luki! Tää 4-5! Hyvä Dante, Noppa tukkas, keltainen viiva. Korja lähde hyökkäykseen! Noppa hyvin menee. Noppa, pikkusen alemmas, että sä pääset paljon paremmin rullaan vauhtiin, että tulla on tilaa mennä vauhtiin. Luki ala! Mene vaan täydellä vauhdilla, oot nopea, pelaa vaan! Juoksu ylöspäin ja huuda kova. Oli yli. Pidä! Ja nyt uusi vauhti! Noppa, uusi vauhti! Alvin Liikkuu Joona! Täysillä. PPS jatkamaan, hyvä hyökkäys, jatketaan! Luki. Just kun saat nopea, niin mene täysillä vaan. Miksi? Antti ja miksi mä en kertonut? Viimeksi, kun mä kerroin, että meillä on paitsi, niin kukaan ei pysty pelaamaan, niin jännittää, että meillä on paitsi. Älä välitä. Okei?
Haatava! Varo tulee vastaan! Tänään kotimatkalla. Katso tuolle vaan! Mitä tarkoittaa voittopäivää? Ei saa ottaa! Kärki antaa paine! Pelaat kiinni! Pelaat kiinni! Pelaat kiinni, Joona! Rasmus! Päästäänkö nopeasti? Raja kiinni, Noa! Se on sun pallo! Ilot! Jatka! Nyt irti pallosta, Milot! Haku kapo! Omat paikkaat, hyvä Milo juoksuu! Jatka vaan, seuraava menee! Hieno Joona! Ja alaspäin jatketaan! Otto ja Sakka vaihto! Hyvä heitto. Noa, jatka! Noa, paino! Jälkeen. Apuja! Julius taaksepäin. Julius! Julius! Pois siitä tieltä. Pallossa ja Palmi menee ylöspäin. Palmi menee ylöspäin. Palmi menee tuossa sitten. Luki kato. Tarkkuuttaa kastumissa on pelaaja. Iivari karkkaa ekana täysillä. Luki. Sitä vaan nyt poikki. Kyllä tuu. Anna mennä. Hyvä jatko vielä. Mennäänkö Luki pallo? Kannappa jatkamaan, suojaa! Palmi puhu. Luki voitto! Kuka boksi kautta Noa? Hyvä Milo! Ova pyydä! Täällä on tyhjä tila! Jälleen Noa! Pallo ylös Joona! Nyt kiire Joona, saat takas! Vai nyt tänne päin? Niin. Hän ei juttele vastusta. Voi on suuntaan ja menee maalivahdin, se menee täysin ja sitä maalivahtia päästä. Aina kun veto lähtee, niin täysillä maalivahtia. Toinen on! Keikka luja maalille! Keikka maalille! Luja paine! Vahva vaikka! Mene mukaan! Mene! Nyt menkää! Selkä!
Jonni, nappa, nouska! Kakkospallo pomppaa, niin teet siitä Siellä on paitsio, nouskaa ylöspäin! Keltaiselle viivalle! Keltaiselle viivalle! Iivari! Jatka! Maalille! Vielä Milo, jatko! Nyt ei tehdä hiekkaa. Hyvä Merkku! Hyvä Milo! Noppa! Nopea veto, Nikko! Koko vastaan! Puhetta vaadi! Mennisi! Maakeikka! Ja laita! Joo, jatka vielä! Keskelle! Laita! Nämä ilmo. Pallot menee tonne päin. Lähelle maalin. Täysin. Ihan sama. Saat sä palloa. Onko se pieni puoli? Vasta takana pelaaja. Nyt menee otto. Ja Topa kautta! Vielä saat. Älä hypin noa! Vielä saat. Saat. Älä. Vielä saat. Saat. Ylös! Se on Milo sun pallo! Kimi, jalka. Renni mennä! Jante Malta! Yes! Hyvä Noa! Pojat, tuuletus! Noa! Tuoppa huili! Iivari vaihto! Raama kärki. Hei, ylös! Tule Iivari pois sieltä. Hyvä Noa. Opa, älä auta keskelle vaikeita. Pakit nostaa! Eikka, sun paikkas on pian maalilla, kun palloa pelataan sinne. Pelät kiinni! Joona! Puhetta PPS, missä olet? Hyvä Joona! Jos kapu tarvittaisi vastaan kovaa. Joona, puhu. Eikka, kato selästä. Mattias menet keskellä keskikenttää. Saa, Jante, saa. Vielä. Mene ylöspäin kanssa. Onpa nätisti. Hyvä Elmo! Suuren paikan. Hyvä Joona.
Lorian tarjous sinne päin! Ilari, ootko mennyt kentälle? Ootko mennyt kentälle? Hyvä penkku! Vapapu! Hieno Karvo Selmo! Lorian vaihto! Vielä ei ole mennä. Mitä Lorian? Sä oot syttynyt viimeiseen peliin. Kappo tuki sinne! Siitä! Enni! Nyt tänne laitaan! Älä oo kaikkialla! Kuka auttaa laidasta? Kuka auttaa laidasta? Joona! Koille! Nyt Kimi ja Otto maalille päin. Maaliteko. Nyt ei pidä olla kaikkialla. Hieno Kimi pelaa loppuun saakka. Ilari, nosta vaan! Ilari, Vesi, ylöspäin! Ilari kanssa, ylöspäin, rohkeasti! PPS, reagoi! Puhetta! Menni! Keikka, missä on sun paikka? Kimi! Tule tänne nyt nopeesti! Kimi! Heikka, sä oot laitteena! Elmo lähtee! Ja pelaa vaan pitkällä, ei kovalla! Nyt PPS pelaajat kiinni tarkasti! Penni, menet puolustamaan sinne nyt! Ja sit kaasua! Laita PPS tuetta, nyt se on! Hieno avaa! Ilari ratkaisuja! Ilari ratkaisuja! Kissat! Hyvä! Hei, P-paita menee kärkeen! Elmo tulee pois! Tässä on sinne tuolla. Ei sieltä tässä. Verkku tulee vaihtoon, sä menet keskellä keskikenttää puolustat siellä kun hullu. Sä menet laitaa toi appiset tuonne. Pallo liikkuu, täällä on muitakin kentällä jatka! Hei, kuunnelkaa pojat tänne näin. Toma jatkaa maalissa, Peikko ja Nika. Vasemmalla Matias, keskellä. Tule maalille! Alaspäin PPS, ei jää kesken! Luki siihen toi Lorianikaan oikea laita. Elmo. Eikö? Sä
Sä menet oikeeseen laitaan ja selaat tätä laitaa. Eikö halua pelata? Eikö, sori, tuut vaihtoon ja sä pelaat oikein laitaa kärkeen. Lorja luki keskelle. Tänne näin. Sä oot oikea laita. Kuka oli äsken kädessä? Mennään jatkaa. Samat menee. Vesa appis tonne laitaan. Kärke. Katsotaan puuttuu sieltä. Kuka niin? Lähelle vaan Matias! Hienoa! Vielä saat Matias! Lorjan voita se! Matias! Onni ja Eino. Näette kahdestaan puolustajat. Tuomas. Nouset pikkusen yleen. Syötöillä Luki! Otson. Ja veto. Varo, varo, varo. Vilhoja alle! Matias, maalilta puolustat! Matias, sun pitäis mennä täällä joukkumaan! Hyvä Iivari! Pyydä me Iivari laittaa, pallo tulee kyllä. Matias saa, lähde vaan Iivari! Ei mitään, ei. Iivari, juokse laitaan noissa, kyllä Matias pelaa sen sinne. Jatka. Iivari on, Iivari on. Hieno hei. Omat paikat, Matias, tule alas. Iivari heti kun pallo liikkuu, niin paine. Otto voi nousta ylemmäs jo. Ja Onni. Matias alas, alas, alas. Jees ja haasta, haasta, haasta. Kiinni tarkasti. Akaari pallo pois. Akaari vaan pallo pois. Otto oli tai. Eetu pallo. Menisikö joku kissa palloon? Jimi. Taas 3 kesken. Jees, ja Kamila jatkaa mallia ja Iivari juokse laitaan! Ei hätää Milo, mennään vaan! Ei hätää Dante, takas peliin! Omat on puhetta. Puhetta. Rauha, niin sanoo se kaverille, että rauha.
Jimi ja mennä Milo tuu auttaa, Milo yhdessä siihen. Mene vaan Olvin laitaa! Liikkeitä! Vastaan Betsyr! Jes Betsyr kiinni siihen! Hyvä, omat paikat! Hieno onni! Yes! Hieno onni! Matias. Mene vaan Matias. Saat Iivari. Matias ylös! Pyydä Matias ja mene itse. Hyvä yritys puolustamaan Matias. Matias, tänne näin. Matias, alas! Ja meno. Matias, täytyy tulla alas. Jimi lähtee joku kissapallo. Milo ratkaisu! Pallo liikkuu kaverille. Kapu, Onni, puili. No vauhdilla. Pallo vaan pitkänä. Ilho! Laitaa vaan, mene vaan! Hyvä Matias, tippu. Ilho! Matias, älä mene sinne! Ilho! Ilho! Löydä sivuraja! Ilho! Löydä sivuraja! Ilari varpaille, Ketsin varpaille! Verkko menee Ketsin tilaan. Mä sanon mihin te menette. Hyvä. Ja nyt mennään. Vesirille! Ja PPS, jatketaan omat paikat! Vielä saa Matias, hienoa! Vielä! Ja liike itse. Maltti. Lähde Iivari laitaan, tulee pallo kyllä! Vastaan Milo! Ikinä ajois syöttö! Hieno! Vielä! Hyvä Milo, erinomainen! Dante, alle tuki. Just näin, Noa nostaa, Joona kanssa. Älä avaa vielä Pentti laittoon! Joona, mene vaan Jää sinne sivusta! Tuleeko alas? Dante, ääntä! Tätät! Koko boksin läpi, mutta kukaan kokee. Vilho, ota! Se on Vilho sun! Vielä on Vilho sun! Vielä Vilho! En ottanut sen takia. Hyvä Joona! Ilari! Huili! Noppa, mene Ilari! Noppa, huuda! Noppa, mikä pelipaikka? Ylempi keskikenttä, sinne vaan lähelle.
Hyvä Iivari, vaihto! Kärkeen. Matias! Maalille. Valmiin vastaan, Joona! Joo, lähelle! Mene Verkku lähelle, jos haluat pallon! Vaihto! Pelataan kissat! Hyvä! Hieno Verkku! Ja oma paikka heti! Mila, kato missä Julius! Ajoissa Mila syöttö! Julius pysyy pelattavana! Hieno syöttö Mila! Just noin! Kautta menee. Hyvä Julius, hyvä Mila! Lähelle! Vappis vaihto! Ilkka sanoi, niin ei vedetä sen boksin keskiviivan toisen. Anna sääviin! Matias! Milo saat! Alvin, pelasit hienosti. Harmittaa Milo pyydät! Matias paina ponne. Milo tänne! Milo tuu! Noppa! Alas Noa, nyt täysin Noa! Saat Hyvä puhelu. Hyvä Rasmus! Milo tänne! Hyvä Elmo! Nipa ja Verkku, pohja tarkka. Eikka! Siitä Matias, katot se oikein puolelle. Älä ime itse sinne nyt Matias. Maali idea, ei mitään. Pelaajat kiinni heti. Jaksaa kutsuvia. Mennään, keskity! Tämä laita! Kaikki suunnitelma! Pelattavaksi, Toppa Nookas, pelattavaksi! Otto palloa. Luki on, voiko sulle syöttää? Luki, ei voi syöttää. Otson, Eliasson. Milo, älä mukaan, kun nyt tuut alennus. Saat pois, vieläkin saat pois. Elmo lähelle laitaan. Vielä kerkee puolustaa. Matias puolustaa. Noppa! pelattavaksi. Etiin väli missä... Pelattavaksi. Julius! Hyvä Ekka. Hei, teepäs liikkeitä! Julius! Julius! Pallo on täällä kulmassa, niin sä et ole toisella puolella. Nyt Julius! Nyt Julius tänne! Yes, Milo! Omat paikat! Jatka Milo vaan samaa, hyvä oli. Tuomas, mene kärjellä.
kärre. Vilho! PPS! Onni Heino hoitaa puolesta. Vilho! Nyt pitää tehdä liikkeitä, ei voi vaan katsoa! Vielä, lähelle. Oppa vapaa, Hyvä jalaa kiinni ja mennään. Alas PPS, alaspäin juosten! Pallo keskellä. Olko omat paikat, katselaa. Vapo, tänne päin. Onni Heino menee tuolta. Huomaa. Pallo liikkuu. Ihan kärjekkä. Vieläkin. Jimi on myöskään. Joona! Ei voi noin myöhästää, työtä voi olla! Aikaisemmin alaspäin! Ylös nytte! Ylös! Mikä se on se meidän? Matias! Joo! Älä mene sinne, Matias! Hyvä Elmo! Älä mene turhaan, Matias! Elmo, pallo! Oho! Hyvä kissat vaihtaa, Matias vaihtoo! Nyt ei voida Vesimpi lopettaa kesken, vielä nyt Masti! No Seima pois siitä. Pentti kärkeen. Ei me ole. Kärkeen. Me jeesaa Penkku! Nyt väli tänne taas. Hakemaan huolta sitä vastaan. Penkku! Oot keskellä keskikenttää! Tuliko noin pilkkua Käden takaspäin. Ei ne Hidastavaa Alvin, hieno! Hyvä Penkku, nappis! Pallo liikkuu! Hyvä Lenni, just näin! Nopea! Ja Lenni, nyt taistellaan takaisin! Verkku antaa kulma! Mene! Se on hyvä, että se itse luottaa. Etupäin siellä, älä ryntaa! Alaspäin. Lenni! Nyt tänne laidalle, älä karkaa sinne! Jimi menee. Toinen laitakin on tuolla. Pallo liikkeelle vaan. Kauha. Luja Valoria pallo! Luja kissa! Pallolla vaan. Alvin kiinni! Alvin, syötä Alvinille! Vasta, voita Alvinia, Pallo! Nyt tappa tähän maa! Tehdään maali! Vielä Julius! Ylös Lenni, eti paikkaa! Auta Juliusta! Pelataan! Syötöillä! Syötä!
mukaan! Nopatkaa, yhdessä tehdään. Vielä on yli jaksaa. Verkku yhdestä laittaa. Hyvä ja ylimennä. Kappa jatka. Ei voi kello läpi. Hyvä, jatka näin sen. Elä kiinni. Lenni ala karkaa. Lenni ala karkaa. Lenni! Jatka PP, jatka. Pysy lähellä, älä lyntää. Vielä Lenni vielä. Yli pallo. Nyt Noppa mennään täysiä, mennään Noppa. Nyt vikajuoksu tähän peliin. Hyvä. Hei, kamera. Vielä Lenni vielä. Katos kääntää. Noi, mutikseen vaan. Lenni täysiä. Joo Leos, vaihto! Elä kiinni, Lenni täysin. Nyt tarkka. Pepe, nyt tarkasti, joka teille löytyy! Hyvä Rasmus. Lenni, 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 vähän ylemmäs. Pallo kohti, halu pallo! Nyt Noppa ylös heti. Noppa ylös! Vilhaa tuttuu.